Ollaan käytettävyysfirma, eli autellaan lähinnä ohjelmistoissa, niin, että suunnitellaan tuote helppokäyttöiseksi, että se on helppo käyttää ja ihmiset tykkää käyttää ja haluaa käyttää. Millainen merkitys Printosentillä on Oululle? No, Printosent vahvistaa painetun älyn kaupallistumista ja teollista toimintaa Oulun seudulla ja tuo tänne uusia yrityksiä ja työpaikkoja. Haetaan puhtaasti uutta liiketoimintaa olemassa olevan rinnalle. Voitko vielä kertoa, että miten näet Oulun alueen kehityksen tällä saralla? No, Oulu on siinä mielessä mielenkiintoisessa tilassa, että täällä on niin hurjasti tällä hetkellä osaavaa insinöörivoimaa, joka voi hyvinkin tehokkaasti tuoda vähän ehkä out of the box -ajattelua teollisuuteen tuosta mobiilimaailmasta. Ja sitten kun ajatellaan tämmöinen iPhone-Jason ajattelutapa, niin mikä valtaa käytettävyysmielessä, koska niin jos halutaan viimeiset tuotantokapasiteetit irti, niin se käytettävyys teollisuudessa kokonaisuudessa on merkittävässä asemassa.